Kaikki alkoi eräänä yönä. 3 nuorta urosta ilmestyi pimeydestä. Täsmälleen samanlaiset harjat kertoivat yhteisestä syntyperästä ja yhteenkuuluvuudesta. Yössä tuntui nuorten leijonien uhma, kun ne ensi kertaa joivat kielletyn paratiisin nektariaa. Olemme Botswanan Savutissa, missä National Geographicin elokuvan tekijät Derek ja Beverly Joubert ovat asuneet ja työskennelleet 13 vuotta. Joka päivä he etsivät leijonia kuvauksiinsa ja joka yö he ikuistavat niiden mutkikasta elämäntarinaa. Afrikan yö on täynnä outoja ilmiöitä. Aavemaiset hahmot tanssivat kuutamossa. Leopardien on hyvä pysytellä loitolla, sillä leijonat ovat pimeyden valtiaita. Urokset haluavat todistaa olevansa parhaita tappajia. Voittajakin voi loukkaantua vakavasti näissä taisteluissa, joten osapuolet luovuttavat heti, kun toinen osoittaa alistumista. Afrikan yö on täynnä outoja ilmiöitä. Afrikan yö on täynnä outoja ilmiöitä. Nyt alkaa todellinen saalistus. Hajaantuminen, piiritys ja vuorottainen hyökkäily on uroksille tehokas keino nujertaa kilpailijat. Peli voi käydä vaaralliseksi molemmille osapuolille. Suuhun osuva piikki saattaa olla leijonalle kuolemaksi. On koittanut hetki, jossa paljastuu urosten olemassaolon syy. Ne ryhmittyvät vanhan uroksen ympärille ja aloittavat oudon kieriskelyn. Tämä voisi olla yhteisen hajun hankkimista, mutta koska siihen osallistuu vain muutama yksilö, se vaikuttaa pikemminkin nautiskelulta. Kömpelyys on merkki kokemattomuudesta. Kaikkia hermostuttaa. Eikä rajuiltakaan otteilta vältytä. Muutaman sentin korkeudelta maailma näyttää varmasti omituiselta. Melkein kaikki on jättimäisen suurta. Muutaman päivän kuluessa kaikki urokset pääsivät parittelun makuun, ja kaiken kauneus saa yön kuristusotteen kirpoamaan. Neulanterävien hampaiden ja viiltelevien kynsien keskellä nuori Tau saa ensimmäiset kokemuksensa kiihkeästä kilpailusta. Se on tarkkana ja saakin otteen kapinhyppyjäniksestä, mutta jää pian alakynteen. Parittelut tapahtuvat 1 viikon aikana ja syömiseenkin jää vain hyvin vähän aikaa. Kuukaudet kuluvat ja urosten keskinäinen suhde vahvistuu. Kilpakumppanit ruokkoavat hellästi toisiaan. Jokainen haluaa saada palasen kapinhyppyjänistä. Uroksille läheisyys on nyt entistäkin tärkeämpää. Nyt ne hyödyntävät läheistä suhdettaan ja muodostavat yhdistyneen rintaman. Kuusi kuukautta on kulunut.
Uroksista on tullut isiä. Se on lajille erinomainen elonjäämiskeino. Tänä vuonna seeprat ovat myöhässä. Afrikan yö on täynnä outoja ilmiöitä. Jokainen täysikuu merkitsee jälleen uutta kuukautta leijonien valtakaudessa. Vanha uros on lyöty ja se joutuu luopumaan asemastaan reviirin johtajana. Hyökkäys on vakava, ei mikään nimellinen läksytys. Sen häntä on mädäntynyt pois. Se on enää pelkkää luuta ja nahkaa, ja pieninkin tuulen henkäys saa sen horjahtelemaan. Se vaipuu maahan, nousematta enää koskaan. Yön 3 leijonaa ovat nyt parhaassa iässään. Arvet koristavat niiden kasvoja kuin ansiomitalit. Ne ovat loputtoman kiertokulun keskipisteessä. Pian koittaa aika, jolloin nuori haastaja ilmestyy niiden elämään kuin painajainen, murskaten niiden unelmat ja syösten ne vallasta. Seuraava sukupolvi.